Mä oon pilven sisällä. Au! Niin joo, selviytymistilassa tosiaan voi saada damagea. Au! Mitä hitsiä? Meneekö tästä juna? Jossain välissä pitää miettiä syömäpuoltakin. Vyötiäinen. Ei auta. Mikä tuo on? Oi vittu. Oi vittu, ne osaa kiivetäkin. Ja nyt meiltä on puhti poissa. Ja me varmaan tässä kuollaan nälkäänkin. No niin. Mä hävisin. Enkä mä edes oppinut, että miten syödään. Tässä pelissä siis. Joko taas. Noi, nyt tää alkaa näyttää kunnollisemmalta. Mä en tiedä miksi, mutta jostain syystä tää maksiminäkökenttä aiheuttaa mulle pahoinvointia. Oi vitsi! Upeeta! Oi vittu! Taas. Sillä lailla. Mitä vittua tuolla on? Näyttää siltä, että mä oon löytänyt yhdyskunnan. Yhdyskunnan mun kotisaaren ulkopuolelta. No ei. Ei tässä mitään. Tulen rauhassa. Annetaan näille tyypeille mahdollisuus käydä meillä. Tietenkin lupaa vastaan. No niin. Tällainen on sitten tie näille kyläläisille. Voisi vielä kokeilla tuota selviytymistilaa. Oi vitsi! Vitsi! Tää on siitä hankala tää Minecraftin selviytymistila, että toisin kuin vaikka Doomissa tai vastaavassa, niin sulla ei vaan niin kuin loju tässä maassa semmosia kohteita, joita sä voit tosta noin vaan hyödyntää. Vaan sä joudut ihan aikuisten oikeasti miettimään, että jos sä oikeasti olisit luonnossa samoilemassa, niin mistä sä todennäköisimmin voisit löytää vaikka keppiä, kiveä, mitä lie. Susi lähtee. Kyllä toi on pikemminkin koiran haukuntaa. Käytä esinettä. No mitä vittua? Eivät on näköjään vihaisia. Vaihteen vuoksi jotain semmoista, mikä ei heti halua tappaa mua. Me tehdään susta kuule välipalaa. Ei kun eipäs tehdäkään. Look, I'm touching grass. Onkohan tässä pelissä tulivuoren purkauksia? Jos on, niin voidaan aika äkkiäkin olla kusessa. On se kumma, kun tässä pelissä ei ole mitään semmoista intuitiivista tapaa vaihtaa jo valmiiksi tehdyn maailman tilaa. Eli ei voi helposti tehdä silleen, että kun mä oon jo tehnyt ton yhden maailman tossa, missä mä oon tehnyt niitä siltoja, niin ei voi vaan helposti vaihtaa sen moodia tähän selviytymismoodiin, niin kuin mä olin alun pitäen ajatellut.
No voi vittu, näinkö helppoa se olikin? Ei vittu taas, ei jumaliste nyt. Nyt ollaan taas kusessa. How to eat food in Minecraft. Equip the food on your action bar, and when you're holding it, hold the right click button on the mouse and you will eat it. Yummy. Mahtavaa. Okei, kananmunia ei voi syödä, mutta lihaa voi. Hyvä tietää. Vihdoin opittiin edes yksi asia. Eikä, ei nyt. Vittu! Ollaan näköjään loukussa. Tänäkin vielä. Tää on vähän samanlaista kuin Pokemon Violetissa. Pitää niinku katsoa jotain saatanan tutoriaaleja, että oppii niinku perusjuttuja. Loukussa. No me taidetaan taas kuolla. No niin, hoidelkaa mut, en mä jaksa enää. Pitääkö sen keppipaikan olla niin vitun kaukana? Jostain syystä tää laajennettu näkökenttä ei nyt aiheuta mulle pahoinvointia niin kuin eilen pelatessani. Ja Minecraftissa on tämmönen omituisuus, että sulla voi olla tämmösiä ilmassa staattisesti olevia puun runkoja. Ainakin silloin kun tätä videota on nauhoitettu. Oi nyt vittu saatana taas. Olis vaikka pumppuhaulikko tai jotain, niin pystyis puolustautumaankin. Kun näissä Oddworld-peleissä sentään on niin kuin ratkaistavia putsleja, niin tässä sä vaan joudut niin kuin samoilemaan siellä täällä ja lennosta löytämään jotain suojapaikkoja tai mitä lie puolustuskeinoja, jos sä ikinä saat semmosia. No niin, lopultakin keppimestalla. Mitä vittua? No niin, tulihan se siitä. Lammastappaja. No kato, hei, munkin pitää selviytyä. Tällaista oli ihmiselo ennen nykyteknologiaa. Ei ollut aikaa eikä energiaa mäkättää siitä, kuinka veemäistä kaikki on. Kaikki aika meni ihan vaan siihen ruoan etsimiseen. Sen saalistamiseen, metsästämiseen, saaliin perässä juoksemiseen. Mihin vielä? Suojan etsimiseen ja niin poispäin. Ja kaikki ne tyypit, jotka semmoista teki, niin ilman niitä me ei oltais tässä pelaamassa Minecraftia, joka parhaimmillaankin vaillinaisesti imitoi sitä, millaista on olla nykyihmisen esi-isä. Voikohan tätä lampaanlihaa syödä? No voi, mutta tuleeko sitten food poisoning? Oi vittu, ei taas. Ehkä pitäisi vaihtaa vaikeustasoa ensin helpommaksi. Bring it on. Nyt riittää. Niitä onkin 2 yhtä vastaan, voi hemmetti. Aina alakynnessä. Mistäköhän kummasta sais lisää enua? Ja nuolia satelee, saatana. Nyt on sitten kaikki paholaiset neitit kimpussa. Pitää tehdä siksakkaa, että noi vittu nuolet ei osu. Ja nyt on hahmoltakin puhti poissa, me kuollaan taas, saatana. Ei pysty, ei vaan saatana pysty.
Laittakaa nyt koko saatanan maailma mun kimppuun, voi helvetti. Kaikki mun kimpussa. Mitä mä oon tehnyt? Mitä mä oon tehnyt ansaitakseni tän? Noniin, se siitä. Nyt mä kaipaan takaisin siihen mun luovaan maailmaan. Mitäköhän käy, jos me tässä luovassa maailmassa lisätään vaikeustasoa? Aave iskee siivillä. Mitäs vittu? Tätä tää vaikea vaikeustaso sitten meinaakin. Joo, no johan siinä kestikin, että alkoi jotain muuttumaankin. Ja nyt kun ollaan luovassa tilassa, niin ehkä me voidaan puolustautuakin. Jos noista siis jotain haittaa onkin. Luovassa tilassa noi ei näköjään tee mitään. Mut selviytymistilassa, kun ollaan pelkästään normaalilla vaikeustasolla, niin kaikki on sua vastaan. Aivan kaikki. Jos me nyt oltais selviytymistilassa, niin tää olis nyt ihan yhtä helvettiä meille. Mikä vittu toi on? Enderman. Voppa. Siis kun me ollaan luovassa tilassa, niin nää ei tee yhtään mitään. Nää vaan kattoo, että mikä siinä ja chillailee vaan. Kehtaanko me mennä toisten asuntoihin sisään? No tämähän on vaan videopeliä, että... Vitsinkä. Kaikesta päätellen mä voisin vaan tuhota koko tän mestan ja mä ei välittäis yhtään mitään. Mut ei mulla semmoseen pokkaa. Kiva tietää, että munkin maailmassa on tämmönen keppilandia. Kommenteissa kyllä jossain mainittiin, että voi säätää sitäkin, että kuinka kauas tässä pelissä voi nähdä. Mut mun kone on vähän semmonen mitä on ja ehkä mä vaan näytän, että miten tää voi alkaa lagaamaan. No ehkä ihan niin paljon kuin mitä mä oletin, mut aika kauas kyllä tässä näkee mitä jos mennään ylemmäs. Koska viimeksi kun mä kokeilin tätä, niin mun koneella alkoi tulla rajat selvästi vastaan, että frameratet rupes droppaamaan ihan kunnolla. Mut nyt tää jostain syystä kestääkin aika hyvin. Ihan pikkusen tää kyllä lagaa jo tälleenkin, mut ei niin kuin sietämättömän paljon. Oiskohan peliluolaa edelleen laajentaa tänne syvemmälle? Enpä tiedä. Niin joo, nyt kun mä näen kauemmas, niin mä näen, että tuollakin on jotain mestoja. Ja upeita mestoja on tosiaan, oi. Tämä kyllä pitää liittää tuleviin aluevaltauksiin. Jos tämmönen ei olisi unelmien koti, niin mikä sitten? Kunnon näköalat ja kaikki. Tai sitten tuolla vielä kauempana. Ei kun sitten ilmeisesti vaan taas siltoja tekemään. Mikä vittu toi on? Jassoo. Kattoo meitä koko ajan silleen, että mitäs jos ampuis. Nyt kun vaan löytäis sinne mun omalle kotisaarelle vielä. Tossa oli se ihme kylä, tai sit se on ihan toinen kylä. Olenkohan mä eksynyt? No niin, nyt mun kone lagaa ihan kunnolla. Olen kotona. Tuo kannatti tehdä. Ja nyt me tehdään silleen, että pystytetään tänne linnake. Kunnon linnoitus. Ja osittain mä kyllä teen tän linnakkeen ihan vaan siksi, että jos jatkossa eksytään, niin tää mun kotipaikka on helpompi tunnistaa. Sinä taas. Se on kuulkaas semmonen juttu, että mä saan ihan tarpeeksi luvattomia puheluita noilta Hesarin ja muiden tämmösiltä kaupustelijoilta, että painupas nyt helvettiin täältä.
Joo, eli tämmöisen linnoituksen mä sitten tein. Ja jos huomaatte joitain eroja aiempaan, niin kyllä. Mä tässä rakentamisen ohella vaihdoin tohon Bedrock-versioon. Ja huomasin myös, että tässä on kerta kaikkiaan paremmat luomistyökalut. Kunhan ensin hoidetaan yksi pikkuasia. Java-versiossa ei voinut esimerkiksi näin nopeasti vaan kyhätä tasasta kivijonoa. Ja lisäksi musta tuntuu, että tässä Bedrockissa on myös semmosia otuksia, mitä ei ole Javassa. Homma siis tässä mun kodissa menee nykyään sillä tavalla, että ensin on tietenkin tämä koti, mihin mä oon laittanut ihan tälleen lyhtyjäkin, kun mä niin sanotusti yllättäen oivalsin myöhemmin, että yöllä näkee paremmin kun on valaistusta. Mut sitten on tämmönen yhdyskäytävä tähän varsinaiseen linnoitukseen ja tornikyhäilmään. Tää on sitten tää keskustorni, josta menee siltoja tohon puolustusmuuriin, johon puolestaan on kytkettynä jokaiseen nurkkaan 4 matalampaa puolustustornia, sotilasasumusta, miksikä nyt niitä vois kutsuakaan. Katsotaanpa ensin ne ennen kuin käydään läpi tämä keskustorni kokonaisuudessaan. Eli 2 sotilasta per torni saa tämmösen kivan yksiön. Ja mä oon nää nukkumatilat jokaiselle soltulle tehnyt silleen, että kenenkään ei voi nukkumisen aikana osua nuoleja. Mut kuitenkin mä oon kyhännyt nää silleen, että jos tulee hätähuuto, että meitä tulitetaan, niin sä voit soltuna sitten tehdä pikakatsastuksen, että mitäs on tekeillä, ja sitten kivetä tikkaita alas antamaan apua. Eli vähän samanlainen systeemi näissä kaikissa 4 oikeastaan. Ja luonnollisesti mä tein aika viime hetkellä tämmösen niin kuin haravan tähän muurin yläpuolella olevaan aitaan, että sä voit tässä hakea suojaa ja tässä sitten tulittaa ja hakea suojaa ja niin poispäin. Ja sit aina tietenkin voi mennä kyykkyyn, jos on oikein paha tilanne. Mut siis, käykäämme nyt läpi itse tämä pääkallopaikka. Sisään voi tietenkin tulla monesta paikkaa, mutta tämä on siis se mun ensimmäinen talo, mistä kaikki tietysti alkaa, ja sen mä oon säilyttänyt nyt tämmösenä vaikkapa vierasmajana. Ja sitten on tosiaan tämä yhdyskäytävä tähän keskustorniin, missä on sitten mun nykyiset nukkumasijat. Useampaa kautta voi tosiaan lähteä menemään ylöspäin. Ja sit kummallakin puolella ennen toista varsinaista oleskelutilaa on tämmönen välitila, missä on 6-lasinen ikkuna, mistä voi edelleen katsella vähän maisemia. Ei kun joo, nyt mä muistankin, tää onkin se, mistä pääsee 4 puolelta suoraan näihin siltoihin ja tähän muuriin, mistä sitten puolustellaan tätä linnoitusta. Mut sitten tätä ylempänä alkaa sitten olla semmosia tiloja, mitä mä oon ajatellut muotoilla tämmöisiksi oleskelutiloiksi. Tää on vielä vähän oikeastaan keskentää, että millaiseksi mä aion tän sisustaa, mutta perusasiat on silleen kunnossa, että on valaistusta ja nää portaikkokäytävät ja tämmöset. Ja jostain syystä tässä Bedrockissa on enemmän tämmösiä haamuääniä, mutta koska tää on PC:n kannalta kuitenkin paljon optimoidumpi kuin se Java-versio, niin mä tein sillä tavalla, että mä laitoin tän mun Javassa tehdyn maailman semmoseen muunto-ohjelmaan, ja sitä kautta sain sitten vietyä tän Javassa tehdyn ison linnoituksen tähän Bedrockiin. Mut anyways, alamme tosiaan lähestyä sitä, missä meiti sitten nukuskelee. Tästä paikasta mä oon ajatellut semmoista vaatteiden säilytyspaikkaa ja muuta semmoista. Ja sitten tämä on käytännössä viimeinen ovi. Ja tietenkin täällä tornin ihan katolla sitten on meitsin makuuhuone tämmöisessä suojatummassa osuudessa, jos vaikka keskellä yötä alkaisi tulitus jostain toisaalta päin. Se kuolisi vähän huono juttu, jos kuningas kuolisi ensimmäisenä. Mutta tää on tämmönen näköalapaikka, mistä käsin mä voin sitten katella ja ihmetellä valtakuntani tilaa ihan silleen yleisemminkin. En oo kyllä mitenkään laskeskellut tunteja, mutta sen verran kauan meni, että kovin montaakaan kohtaa, missä mä oon vaan rakennellut, niin en oo nauhoittanut. Mutta tämmönen grindaus sitten tuli mulla päälle. Niin, ja sitten tässä Bedrock-versiossa on sitten semmonen juttu, että sä voit niin kuin yksittäisen maailman pelimuotoa sitten vaihtaa ihan tälleen lennossa mun käsittääkseni. Katsotaan toimiiko. Otetaan selviytyjä ja
Jos mä vaihdan pelimuotoa, ei kun mitä helvettiä. Omaa pelimuotoa ei voi valita, no ei tietenkään. Mitä mä oikein ajattelin? Ei kun hetkinen, oma pelimuoto. Selviytyjä. Noniin. Tuli nämä mittarit ja kaikki. Niin ja kyllä tämä muokattu Steve on parempi kuin se mun itse kustomoima, se aikaisempi skini. Oi vittu. Onko täällä zombieita? No täällähän niitä on. Hau. Mikä vittu toi on? Aate pelasti. Ei kun teurasti. Äkkiä takaisin linnaan. Siinähän se näkyy mahtavana. Ei, kyllä minä luoja olen enkä selviydy.